Moikka, minä olen Kirill, minä olen kotoisin Venäjältä ja tässä jaksossa me matkustetaan yhdessä Pietariin ja katsotaan, että minkälaista se koko matka kokonaisuudessa on. Intercity tuo. Miksi mulla on punainen? Niin. Tässä vaiheessa varmaan kannattaa kertoa mun matkan rakenteesta ja mistä mihin kohtaan mä oon ikinä menossa. Eli Tampereesta menee juna Riihimäelle. Sitten Riihimäestä juna menee Lahteen ja tällä hetkellä mä oon just siinä junassa. Ja sitten mulla on tänne tämmönen tunnin mittainen tauko siellä tai niinku pysähdys. Ja sitten sen jälkeen Allegro-juna, eli se on sellainen tosi nopea juna, joka kulkee varmaan yli 200 kilsaa tunnissa, eli tosi nopea, niin siitä Lahdesta se menee Pietariin. Ja tää koko matka kestää, tai niinku tää Allegro-matka kestää ehkä 3,5 tuntia, eli se on tosi nopea. Sitten kun mä saavun Pietariin, niin siellä odottaa mun yksi venäläistaustainen kaveri, niin siellä me hengaillaan hänen kanssa vähän aikaa ja sitten illalla mä menen yöjunalla mun kotikaupunki eli Vologdaan. Ja tässä vlogissa mä haluaisin näyttää teille, että miltä näyttää se yöjunat Venäjällä, koska se on ihan oikeesti eri tarina. Et mun mielestä niinku Suomessa ei edes olekaan tämmösiä junia. Nyt olen veneellä ja ollaan nyt Pietarissa ja äsken nousin tuosta junasta ulos. Ja nyt mä menen tapaan yhtä kaveria, joka odottelee varmaan mua jossain, en tiedä vielä missä, mutta jossain se ainakin odottelee varmaan, tai toivotaan niin. Täällä on kato aika kirkasta. Nyt me ollaan kaverin kanssa kyydissä ja mennään varmaan Nevski prospektille, vähän kävelyllä tai sitten ehkä kahville. Katsotaan, mihin me päädytään sitten loppujen lopuksi. Ja nyt ollaan Nevski prospektilla. Täällä on tosi laaja ja täällä on tosi paljon autoja, niin sen takia täällä on niin paljon sitä melua. Elikäs herrat ja naiset, me ollaan ihan keskustassa. Tossa on hieno kirjasto, mä suosittelen käymään siellä kyllä. Se on ihanaa, siellä on niin paljon kirjoja, tai ne on kyllä venäjäksi, mutta anyway. Tossa on Kazanski Sabor, niin siitä saa tämmösiä niinku vähän Rooman näköisiä kuvia. Hienoa myöskin. No niin, nyt äsken tultiin tosta Nevski prospektista ja siellä on siis ihan järkyttävän kylmää, että ehkä miinus 25 astetta. Niin, ja jos otetaan huomioon se, että täällä niin kuin Pietarissa on tosi kostea ilma, niin sen takia täällä on huomattavasti kylmempää kuin tavallisesti. Et se mitä mittari näyttää, niin se ei ole välttämättä totta. Kello on jo 7 illalla ja
mä oon jo rehellisesti sanonut aika väsynyt, koska tuli nukuttua vain ehkä 4.5 tuntia suurin piirtein. Ja nyt me vaan etsitään, mitä me voisimme täällä tehdä vielä tässä niinku kauppakeskuksessa. Koska täällä on niinku tosi paljon näitä kauppoja, mutta sitten on hyvä kysymys, että mihin kannattaa mennä. Mitä mä tykkään täällä Pietarissa on se, että tässä on niinku nää kaikki eri liikkeet, jossa on tarjolla erinäköistä ruokaa. Ootas, mä zoomaan tosta. Joo, tossa on yksi, tossa on kaksi, tossa on kolmas. Niin, mitä hienoa on siinä, että täällä on kato yhteisiä pöytiä. Eli sä periaatteessa voit istua ihan niinku sun kavereiden kanssa ja teidän ei tarvitse päättää, että hei mä haluan syödä suvissa ja mä haluan syödä esimerkiksi jossain Hesburgerissa. Niin tää on mun mielestä tosi hyvä juttu, että suosittelen sen kannalta. Eli tämmönen annos maksaa vain 2,20 €. Eli niinku tästä oikeesti te voitte saada kunnon business lunchit tosi halvalla. Tää on niinku juna. Ja mä oon nyt siinä junassa. Ja nyt sä äsken lähti liikkeelle. Siis nyt mä haluan näyttää teille, miltä tää niinku koko juna näyttää. Katsotaan nyt. Elikäs, kun me astutaan sisään, niin täällä on 4 paikkaa. Eli tästä toi ja toi. Tää on niinku mun paikka. Tossa on 2 tynnyä, en tiedä minkä takia niitä on 2. Mut anyway, siitä tulee hieno näkymä ikkunaa. Tossa on meillä tämmöset eväät. Täällä on joku pulla, en tiedä mikä tää on. Ja sitten tossa, tässä ainakin lukee, että joku teidän ravitsemusjuttu. Ja se sisältyy, katsotaan nyt, mitä se sisältyy nyt. 2 hours later. Elikäs, mitäs tässä on? Pieni vesipullo. Okei. Okay. Tässä on jotain veitsejä ja paperia ja jotain mausteita, en tiedä. Sitten tossa on joku tomiulka. En mä kyllä vielä maistanut tämmöstä patukkaa. Sitten meillä on... se on siinä sitten. Siellä on vielä purukumi. Eli tämmönen paikka yövaunussa maksoi mulle 50 €. Ja tää koko matka kestää 12 tuntia Pietarista Vologdaan. Ja sitten tän lisäksi hintaan kuuluu vielä yksi lounas, tai niinku yksi tämmönen vähän illallinen. Ja sitten just nämä jutut, mitä mä oon äsken näyttänyt. Tämmönen niinku vähän eväspakkaus. Ja joku pulla. Sitten aamulla saavutaan Vologdaan kello 9. Ja siitä sitten lähdetään seuraavaksi liikkeelle. Nähdään sitten huomenna. Huomenta kaikille. Nyt kello on vasta 8 aamulla ja kohta me saavutaan tuohon Vologdaan. Meillä ei ole mikään meikit tehtynä vielä. Tietääkö, joskus tyttössä tekee niin, että ensin ne menee jo vessaan laittautumaan tekemään meikkejä ja kaikkea ja sitten vasta huomenta kaikille ja mä en sellainen. Ja nyt on aamupalaa aikaa. Elikkä me saatiin tämmösen, mä sain 2 tämmöstä lettua ja siinä sisällä on vielä juusto ja kinkkua. Ja sit sen lisäksi mä tilasin vielä erikseen kahvia tai cappuccinoa, en tiedä mitä se on. Nyt syödään ja sitten ehkä puolen tunnin päästä, jos saavutaan Vologdaan. No niin, alle 10 minuutin päästä me nyt saavutaan jo Vologdaan. Niin huonosti liikkuu. No niin, nyt äsken tultiin tosta junasta ulos. Itse asiassa tän näköinen tää juna oli. Se on aika pitkä, siinä oli varmaan yli 14 vaunua. Niin mä olin varmaan keskimmäisessä. Ja täällä nyt Vologdassa on ehkä miinus 20. Tossa on rautatieasema mun takana. Sillä on uusi väri ja tämmönen vähän pinkki. Pari pistettä Vologdaa.
Vaikka olkaa. Täällä on niinku vähän tämmöstä meininkiä. No niin, nyt mä oon mun kotipaikalla, eli tossa on mun talo ja mä asun 5. kerroksessa. Se on aika hienoa. Täällä ei oo kauhean sillä kaunista, tai niinku nää kaikki seinät on vähän maalattu, mutta ei mitään, kyllä mä tykkään siitäkin huolimatta tästä paikasta.